Tervehdys. Tänään haluan esitellä yhtä uutta hyvää luterilaista kirjaa. Tai oikeastaan se ei ole aivan uusi kirja, vaan tosi vanha, mutta ensimmäistä kertaa tänä syksynä suomeksi julkaistu. Aloitan siunauksella. Isän ja pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Hyvät kristilliset kirjat ovat todella tärkeitä. Mikä kirja on sinulle semmoinen kaikkein merkityksellisin kristillinen kirja, kun ajattelemme Raamatun ulkopuolisia teoksia? Voi olla joku semmoinen todella tärkeä, johon usein palaa uudestaan tarkistamaan jotakin asiaa, ehkä vuosienkin jälkeen. Kirja, josta on saanut paljon hyötyä omalle sydämelleen, joka on selventänyt jotain tärkeää kristillisen uskoasiaa, estänyt lankeamasta johonkin harhaoppiin tai lohduttanut Kristuksen armolla erittäin koskettavalla tavalla. Jokaisella on omat perustelut siihen, miksi kristillinen kirja on ollut tärkeä. Se kirja, mitä haluan nyt esitellä, on tämä kirja. Tämä on Martin Chemnitzin kirja. Hän on luterilainen pappi ja kirkonopettaja, seurakuntien johtaja 1500-luvulta. Ja tämä Martin Chemnitz on niin tärkeä luterilainen, sanotaan ihan teologi. Hän on aivan huippu teologi. Jumaluus oppinut, niin kuin tuo termi voidaan suomentaa kristillisessä merkityksessä. Että on sanottu, että kun ensimmäinen Martti puhdisti uskon, niin sitten toinen Martti auttoi säilyttämään sen uskon oikeanmukaisena, Raamatun mukaisena. Eli tämä Martin Chemnitz, niin hän toimi oikeastaan samaan aikaan kuin Martin Luther ja sitten Martin Lutherin kuoleman jälkeen. Ja kun Martin Luther, uskonpuhdistaja, reformaattori, nykyään usein käytetään tuota reformaatiosanaa, kun eletään semmoista niin sanottua ekumeenista aikaa, että kirkot löytävät yhteyksiä entistä enemmän toistensa kanssa, niin sitten se vanha sana, mitä Suomessa on käytetty, uskonpuhdistus, joka on vähän semmoinen niin kuin monien mielestä, että kun siinä tavallaan niin kuin puhdistetaan sitä uskoa, eli on ollut jotain likaa, jota täytyy sitten puhdistaa, niin se saattaa vähän loukata joitakin sitten. Tämä on yksi syy, miksi on muodissa tuo reformaatio-sana. Mutta molemmat ovat ihan hyödyllisiä ja oikeita sanoja uskon puhdistusta kuvaamaan reformaatiota. Eli lyhyt kertaus siitä tuosta Lutherin toiminnasta, aivan lyhyt, jotta osaamme oikealla tavalla paikallistaa Martin Chemnitzin siihen aikakauteen. Ja sitten mä tuosta kirjasta ihan luen, esittelen sitä kirjaa lyhyesti. En kovin pitkästi, vaan lyhyesti. Sellainen ajatus. Ja tuo kirja, niin se on pappien opetuksen kuulusteluun tähdennyt oppikirja. Eli sitä on ihan oikeasti käytetty
uusien pappien kuulusteluun ennen sitä pappisvihkimystä, jotta he ovat oikealla tavalla ymmärtäneet Raamatun opetuksen ja sitten myös jo virassa olevien pappien sen hengellisen opetuksen kertaamiseen. Ja sitten se kirja sopii erittäin hyvin myöskin seurakuntalaisille. Että se ei ole vaikeasti ymmärrettävä, se on hyvin selvästi kirjoitettu. Mutta Luther Martti, niin hän tosiaan uskonpuhdistaja, ja Martti Luther kuoli vuonna 1546. Ja sitten tämä Martin Zemnitz, niin hän eli vielä siitä 40 vuotta eteenpäin. Ja osittain niin kuin heidän aikansa olivat samaa, mutta tämä on vähän niin kuin myöhäisemmin vaikuttanut tämä Zemnitz. Ja tätä Zemnitzia pidetään, että hän on toiseksi tärkein heti Lutherin jälkeen luterilainen teologi sieltä reformaation ajalta 1500-luvulta ja sanotaanko 1600-luvulta. Että hän, ja tämä Martin Zemnitzin merkitys on just siinä, että kun Luther kuoli, niin sitten semmoinen niin kuin sekava aika oli luterilaisten keskuudessa. Johtaja oli kuollut ja oli sitten erilaisia koulukuntia ja ristiriitaista opillista käsitystä, niin sitten tämä Martin Zemnitz auttoi yhdistämään nämä keskenään ristiriitoihin joutuneet luterilaiset. Että kun luterilaiset olivat siinä yhtäältä Geneven ja Rooman välissä hengellisen opetuksen kannalta ajateltuina. Eli John Calvinin toiminnan, tämän kalvinilaisen niin sanotun reformoidun uskonpuhdistuksen osan ja sitten roomalaiskatolisen kirkon välissä. Että luterilaiset niin kuin kritisoi molempia näistä osapuolista. Tämä Martin Zemnitz, niin hän eli vuosina 1522-1586. Ja hän oli siis pastori ja sitten oli superintendentti, eli tämmöinen seurakuntien johtaja. Ja sitten kirkon opettaja, erittäin arvostettu. Ja luterilaisen tunnustuskirjan, niistä viimeisen yksimielisyyden ohjeen, niin tärkein kirjoittaja, merkittävin kirjoittaja, pääkirjoittaja. Ja katsotaanpa tätä kirjaa, niin luen täältä joitakin lainauksia, niin sitten sinä, joka tätä kuuntelet, niin saat ihan kuulla tämän Martin Zemnitzin omia sanoja. Siellä näkyy kuvakin hänestä. Kyllä. Ja tämä kirja on Concordian julkaisema ja tämän nimi on Encridion taivaallisten opinkohtien käsikirja. Ja tuo Encridion tarkoittaa juuri sitä käsikirjaa. Ja tässä on näitä kysymyksiä ja vastauksia. Eli tämä etenee kysymyksillä ja vastauksilla, ja näitä on yhteensä niin 334. On tosi mielenkiintoinen. Ja just nämä vanhat kirjat, arvovaltaiset vanhat kirjat, kun ne eivät ole riippuvaisia ollenkaan näistä meidän nykyajan erilaista kiistoista ja muista, niin näitä on oikein hyvä katsoa. Just tämmöisiä, joita on arvostettu ja arvostetaan vuosikymmenestä ja vuosisadasta toiseen, niin näillä on painoarvoa.
usein ja monissa asioissa paljon paljon enemmän kuin nykyajan erilaisilla kirjoilla, luterilaistenkaan kirjoilla. Että tässä puhutaan ihan tästä ykköskategorian dogmaatikoista, teologeista. Näitä on oikeastaan kolme. Ehkä se on hyvä mainita. Se on kolmen kärki näitä luterilaisia 1500-luvulla vaikuttaneita, joiden varaan oikeastaan sitten se myöhempi luterilainen opetus alkoi rakentua. Ja 1600-luvulla tuli niin sanottu puhdasoppisuuden aika. Ja sitten sieltä tulikin sitten jo valistuksen aika, alettiin ihmisen järkeä korostamaan tosi paljon ja asetettiin ristiriitaan ihmisen järki ja sitten raamattu sillä tavalla, että raamattua ruvettiin niin kuin arvioimaan siinä valistuksen aikana, että ottamaan raamatusta pois ja karsimaan niitä, jotka ei sitten oikein sopinut ihmisen niin kuin järjen ymmärrykseen. Mutta kun Jumalalle on kaikki mahdollista, Jumala on kaikki valtias ja eikä meidän tarvitse kaikkea ymmärtääkään, eikä me voidakaan kaikkea ymmärtää. Eikä uskonoppi, kristinusko ei todellakaan moraaliin vain tiivisty, vaan ennen kaikkea siihen Jumalan armoon, Jeesuksen Kristuksen, syntien sovitus, kuoleman ja ylösnousemuksen välityksellä. Toki siellä on sitten myöskin tämä 10 käskyn opetus ja tällä tavalla. Mutta katsotaanpas, mitä täällä sanotaan, niin luetaan täältä joitakin kohtia. Eli tällä tavalla on opetettu pappeja ja vaadittu pappeja, että he opettaa just tällä tavalla. Ja sitten vielä niitä vihittyjä, niin heidänkin opetusta on niin kuin todella kuulusteltu ja varmistettu sitä, että he varmasti opettaa oikein. Nykypäivänä ei sellaista ole. Totta kai tietyssä mielessä pappien opetusta tarkkaillaan ja näin, mutta ei ollenkaan tuommoisessa mielessä, että on tuommoisia yli 300 kysymystä ja vastausta ja sitten niiden perusteella tarkkaillaan. Mutta tämä kaikki kertoo siitä, miten tärkeänä se raamatun mukainen puhdas evankeliumi, jotta Kristuksen pelastustyö oikealla tavalla ymmärretään ja tällä tavalla se sieluhoidollisesti myös vapauttaa ihmiset. Hän ei tarvitse rakentaa itsensä varaan, omien suoritustensa varaan, omien tunteiden tai kokemusten varaan uskoelämään, vaan varmalle perustalle, Kristuksen perustalle. Siksi sitä oikeaa opetusta on, eli oikeaa oppia on pidetty tosi tärkeä. Mä luen tähän kuitenkin sananlaskuista vielä yhden jakeen. Sitten noita lainauksia Chemnitziltä. Tämä on 4. luvusta sananlaskuja 23. Ennen muuta varjele sitä, mikä on sydämessäsi. Siellä on koko elämäsi lähde. Eli sydän. Ja se opetus, mitä me kuullaan, se julistus, mitä me kuullaan, niin hengelliset kirjat, mitä me luetaan, niin niillä on pääsy meidän sydämeen. On erittäin tärkeää varjella sitä, mikä on sydämessäsi ja mitä me sinne otetaan vastaan. Puhdasta hengellistä raamatullista opetusta. Ei harhaoppeja, vinoutumia, vääriä oppeja ja muuta, vaan sen takia tämä hengellinen raamatun mukainen, eli Jeesuksen ja apostolien, profeettojen mukainen opetus, niin sitä me tarvitaan. Ja sitten on hyvä, että me ymmärretään sitä opetusta sillä tavalla laajasti kokonaisuutena, että mistä kristinuskossa on kysymys. Ymmärretään kokonaisuus, osataan jäsentää sitä ainakin pääasioita. Näin me pystytään koettelemaan, arvioimaan sitä, mitä me kuullaan erilaisissa puheissa, luetaan lehdistä, hengellistä opetusta. Me osataan koettelemaan ja arvioimaan.
Näin. Mutta lähdetäänpäs ihan tästä liikkeelle, että tässä on kysymys numero 13. Miten ja millä tavalla Jumala kutsuu ja lähettää kirkon palvelijat? Kaikki oikea kutsuminen sanan ja sakramenttien palvelijan virkaan on lähtöisin yksin Jumalasta. Kutsu on tosin kahtalainen, joko välitön, eli ilman välikappaleita tapahtuva, tai välillinen, eli välikappaleiden kautta tapahtuva. 14. Mikä on kutsu ilman välikappaleita ja miten se tapahtuu? Se tarkoittaa sitä, että Jumala kutsuu ja lähettää henkilön virkaan itse ja itsensä kautta ilman välikappaleita, ei ihmisen aloitteesta, eikä ihmisten tai minkään tavallisen välineen kautta. Tällä tavalla ilman ihmisen väliintuloa Jumala kutsui patriarkat, profeetat ja apostolit. Niillä, jotka kutsuttiin tällä tavalla, on hengen ja ihmeiden todistus, että he eivät erehdy opissa. Muut kirkon palvelijat, jotka on kutsuttu välikappaleiden kautta, saavat oppinsa heille. Niin myöskään ilman välikappaleita kutsuttujen viran päämääränä ei ole vain jokin tietty seurakunta, vaan heillä on käsky opettaa kaikkialla ja kaikkien kansojen keskuudessa. Sitten 15. Onko siis uskottava kaikkia hurmahenkisiä ihmisiä heti, kun he väittävät, että Jumala on ilmestynyt heille, Herra puhunut ja Isä antanut heille viran ja että henki ajaa heidät siten liikkeelle? Ei. Jumala kieltää tämän selvällä varoituksella. Mutta Herra sanoi minulle, valhetta ennustavat profeetat minun nimessäni. Minä en ole lähettänyt heitä, en käskenyt heitä enkä puhunut heille. Valheen näkyjä, turhia ennustuksia ja oman sydämensä petosta he ennustavat teille. Jeremian kirja 14:14. Ne, jotka Jumala kutsuu ilman välikäsiä, hän kaunistaa joko ihmeiden lahjalla tai muilla hengen todistuksilla, joilla hän vakuuttaa heidän kutsunsa olevan jumalallinen ja Jumalasta lähtöisin. Mooses todisti kutsunsa Faaraon edessä ihmeellä, niin myös Paavali kutsuu merkkejä ja tunnustekoja apostolin viran todisteeksi, joista Kristuskin puhuu. Ei tule kuitenkaan uskoa väärää oppia, joka johtaa pois Jumalasta ja riitelee hänen luotettavan sanansa kanssa, vaikka ihmeet seuraisivatkin sitä. Ja täällä on Raamatun kohtia sitten lueteltu. Sitten hän puhuu tästä kutsusta välikappaleiden kautta, kirkkonsa kautta, seurakuntansa kautta. 16. Pitäisikö ihmisten myös nykyään odottaa Jumalalta tällaista kutsua ilman välikappaleita? Emme tahdo eikä meidän tule määritellä Jumalan vapaata tahtoa ja rajoittamatonta valtaa. Sen voimme kuitenkin vakuuttaa, että Jumala ei ole antanut Uudessa testamentissa ensinnäkään sellaista lupausta, että hän tahtoisi lähettää työntekijöitä elonkorjuuseen apostolien jälkeen ilman välikappaleita tapahtuvan kutsun kautta. Hän ei ole myöskään käskenyt meidän odottaa, että ihmisiä asetettaisiin virkaan välittömän kutsun kautta. Sitten hän puhuu siitä, mitä hän painottaa ja mitä seurataan. Me seuraamme siis ja meidän tulee seurata tuota varmaa kutsumisen muotoa, jonka apostolit Pyhän Hengen kautta ovat ennalta määritelleet.
Jumala tahtoo lähettää ja asettaa palvelijat sanan ja sakramenttien virkaan välikappaleiden kautta tapahtuvalla kutsulla. Ja sitten hän puhuu siitä. Katson tästä vielä jonkun kohdan, niin tulee sitten vähän tuolta. Tässä on aika paljon tätä, en näitä kaikkea tässä oikein nyt voi lukea. On paljon raamattuperusteita ja näin. Mutta se ydin on ehkä tässä, että hän erottelee tuon, miten patriarkat, apostolit, profeetat kutsuttiin, niin kuin Jumala kutsui välittömästi, ilman niin kuin muiden ihmisten vaikutusta. Mutta sitten tämä normaali tapa kutsua on nimenomaan seurakunnan kautta, kirkkonsa kautta. Ja siihen vastaa tässä kysymyksessä 21. Mitä ovat kyseiset asetetut välineet, joita Jumala tahtoo käyttää välilliseen kutsuun? Jumala ei käytä välilliseen kutsuun enkeleitä, vaan hänen kirkkoaan eli seurakuntaansa, jolla on kuninkaallinen pappeus. Tälle kirkolle rakkaalle morsiammelleen Kristus uskoi valtakuntansa avaimet, kuten myös sanan ja sakramentit. Tiivistetysti niin saarnavirka kuin itse sananpalvelijat ovat kirkon. Tämä on pappien oppikirja, niin tässä lähdetään nimenomaan tästä pastoreiden eli sanan ja sakramenttien virasta, saarnavirasta käsin tätä näin. Tässä eroteltiin se niin kuin välitön kutsu ja sitten tämä normaali, mitä tulee seurata tämän seurakunnan kautta, että on valittu henkilö ja sitten asetettu virkaan ja tällä tavalla. Ja luterilaisessa pappisvihkimyksessä se toteutuu. Siinä on julkisesti ihminen valittu ja asetettu virkaan. No katsotaanpa sitten jotakin ihan vähän muuta teemaa täältä. Sitten täällä on sellainen osa kuin sanan ja sakramenttien oppi. Luterilaisinahan minä ja varmasti moni teistä, jotka olette luterilaisina, on tottunut kuulemaan tämän sana ja sakramentit. Että se tiivistää sen uskon opin Jumalan sanan ja sitten pyhät sakramentit, kaste ja ehtoollinen, joiden välityksellä pyhä henki toimii ja näihin näkyviin merkkeihin ja näkyviin aineisiin, leipään ja viinin ja veteen sitoutuneena on nämä sakramentit. Katsotaanpas täältä näin yksi kappale. Jumalan sana. 34. Millaista oppia tai mitä sanaa sananpalvelijan tulee pitää esillä Jumalan seurakunnassa? Ei omia unia tai unelmiaan, ei sydämensä näkyjä eikä sitä, mikä hänestä näyttää hyvältä. Ei myöskään inhimillisiä traditioita tai säädöksiä. Se, joka kirkossa puhuu, puhukoon Jumalan sanoja, kuten Pietari sanoo, jotta sananpalvelijan vahvuus olisi ja pysyisi näissä sanoissa. Raamattulainaus. Minun sanani, jonka minä suuhusi panen. Niin kuin Augustinus sanoo osuvasti, älkäämme kuulko kirkossa tällaista puhetta. Näin sanon minä, näin sanot sinä, näin sanoo hän, vaan näin sanoo Herra. Ja sehän on todella tärkeää tavallisen kristityn kannalta nimenomaan, että mitä me papit opetetaan. Hartauksissa, kirjoituksissa, saarnoissa, keskusteluissa. Se on erittäin tärkeää. Just, että tulisi semmoinen mahdollisimman raamatullinen oppi, johon opetus,
usein käytän itse tätä oppia. Opetus on sitten se toinen, mitä se oikeastaan tarkoittaa. Että oppi ja opetus liittyy toisiinsa, niin sillä on suuri merkitys. Jotta se olisi semmoista, mihin Pyhä Henki voi liittyä, koska hän liittyy semmoiseen opetukseen, joka on hänen mielensä mukaista. Eikö niin? Koska ei meistä kukaan voi Jumalaa hallita. Ei todellakaan. Mutta niin kuin Jeesus sanoi, niin ne sanat, jotka minä puhun, ne ovat henki ja elämä. Että niissä sanoissa, ja kun papit toistaa niitä Jeesuksen sanoja ja Raamatun sanoja ja puhuu Kristuksen ja apostolien, profeettojen opetuksen mukaisesti, niin Pyhä Henki voi silloin liittyä niihin sanoihin ja sillä tavalla synnyttää katumusta ja lohduttaa ja rohkaista hengellisellä tavalla ja uskoa vaikuttaa ja tällä tavalla. Just tämä, mihin Chemnitz tässä päätti tämän, että seurakunnissa tulee puhua, kirkossa tulee puhua, että tämä Augustinus sitaatti, että näin sanoo Herra. Että ei sillä lailla, mikä minusta tuntuu mukavalta ja hyvältä tai sitten jostakin toisesta ihmisestä, vaan nimenomaan se, että mikä on se Raamatun sana. Näin sanoo Herra. Katsotaanpa sitten. Vielä vähän ihan toista aihetta. Kaikkiaan nämä liittyy samaan kokonaisuuteen kuitenkin. 37. Ja tämä on nyt semmoinen aika semmoinen nykyaikaankin vastaava kysymys ja vastaus. Tämä on aika jännä, koska täältä tulee 500 vuoden takaa näkökulmia tähän ihan näihin kuumimpiin kiistakysymyksiinkin, mitä nykypäivänä on. 37. Eikö kukin voi pelastua oman uskontonsa ja uskonsa kautta, jos niillä on vain hyvä tarkoitus, niin kuin jotkut ajattelevat, vaikka ne olisivat peräisin Jumalan sanan ulkopuolelta? Ei voi. Jumala sanoo nimittäin vain omasta sanastaan, että se on elämän ja pelastuksen sana ja voi tehdä sielumme autuaiksi. Kaikkien muiden lahkolaisten ajatusten, jotka ovat Jumalan sanan yläpuolella, sen ulkopuolella tai sitä vastaan, Raamattu julistaa olevan ilman Jumalaa, ilman Kristusta, ilman lupauksen liittoa ja ilman toivoa. Pelastuksen perustusta Jeesusta Kristusta ei ilmoita liha eikä veri, vaan isä sanassa ja sanan kautta. Olipa selvä vastaus, eikö vaan? Ja täällä on paljon Raamatun kohtia kuuluu näihin. Vielä tästä raamattuteemasta. Raamattu on Jumalan erityinen ilmoitus, ilmoitussana, niin kuin perinteisesti puhutaan. Erityinen ilmoitus on Kristus ja Raamattu kuuluu siihen ja sitten miten Jumala vaikutti Israelin kansan historiassa ja Raamatun tapahtumissa. Pelastusteot teki siellä, johdatti sieltä Egyptistä luvattuun maahan ja niin edelleen. Jeesus Kristus erityisesti on se erityinen ilmoitus, mutta myös Raamatusta sitä sanaa käytetään ja näin voi myös sanoa. 39. Onko pyhässä Raamatussa kaikki, mitä Jumalan sanasta tarvitaan uskoon ja elämään? Kristus vakuuttaa, että hän on ilmoittanut apostoleilleen kaikki, mitä hän on kuullut isältään. Apostoli Paavali sanoo myös, ettei hän ole vetäytynyt pois julistamasta kaikkea Jumalan tahtoa. Pyhä Henki ei tule näin ollen itse opettamaan kirkon johtajien tai kirkolliskokousten kautta mitään muuta, ei uutta eikä vierasta. Sellaista, joka poikkeaa Kristuksen apostolien kautta annetusta ilmoituksesta. Pyhän Hengen tehtävä on palauttaa mieleen se, mitä Kristus sanoi ja opetti. Jälleen ajankohtaista ja kirkasta tekstiä ja vahvistaa sitä uskoa ja luottamusta Raamattuun, minkä nimenomaan tuleekin olla
olla keskiössä. Ja ihan virallisen luterilaisen opetuksenkin mukaan. On muuten menossa juuri nyt, kun tätä kuvaan, niin tässä torstaina kuvaan, niin on kirkolliskokous. Viikko on nyt menossa Turussa. Ja siellä on tänäänkin kiistelty sitten näistä kiistakysymyksistä. No niin, mutta katsotaanpas vielä lyhyesti vähän lisää. Tässä olisi niin paljon asiaa, että ei tähän 10 tuntia riittäisi, kun tätä kävisi läpi. Sitten on otsikko Todellinen, klassinen ja katollinen uskon harjoittaminen ja usko. Ja tuo katollinen tarkoittaa yleistä, sillä ei viitata tässä roomalaiskatollisuuteen, vaan yleistä. 41. Onko Jumalan seurakunnassa pidettävää esillä jotain uutta oppia tai otettava vastaan uutta uskoa? Ei missään nimessä. Niin kuin Jumala on yksi, samoin usko on yksi. Tämä on ainoa tosi ikivanha usko. Se ei perustu nykyajan kirkon, vaan mitä vanhimman ja katolisen kirkon oppiin. Jumala, sana, usko, kirkko, pelastus ja ikuinen elämä ovat kaikki näet yhtä ja liittyneenä toisiinsa. Jälleen taas kirkasta sanaa. Olisiko tässä vielä ehkä yhden kohdan voisin katsoa. Tässä on vielä tästä papin viran, pastorin viran tehtävistä. Ja silloin kun puhutaan papin viran tehtävistä, niin kannattaa tavallisen seurakuntalaisen ymmärtää, että se liittyy myös nimenomaan koko seurakuntaan ja siihen, mitä tavallinen seurakuntalainen, mikä niin kuin häntä hyödyttää. Koska pappien virka on just se Jumalan sanaa puhua ja opettaa ja torjua harhat. Siinä on oikeastaan se ydin. Siinä on se ydin. Katsotaanpas täältä. 51. Mitä Jumala vaatii kirkon palvelijoilta ja miten hän tahtoo heidän jakavan hänen salaisuuksiaan? Paavali käsittelee tätä varsin lyhyesti. Sitä tässä huoneenhaltijoilta ennen muuta vaaditaan, että heidät havaitaan uskollisiksi. Minun tuomitsijani on Herra. Raamatun kohta on viittauksen. Asettakoot siis Jumalan salaisuuksien huoneenhaltijat päivittäin silmiensä eteen Jumalan tulevan tuomion, jossa heille maksetaan Kristuksen tuomioistuimen edessä uskollisuutensa mukaan. Jälleen painotettiin sitä uskollisuutta papeilta Kristukselle erityisesti. Vielä tämä sama kokonaisuus jatkuu, niin pikkusen luen tätä vielä. Mitä asioita vaaditaan tuon uskollisuuden pitämiseksi? Paljosta on kyse, sillä sen, joka tahtoo opettaa kirkossa uskollisesti, täytyy olla varma, että hän puhuu Jumalan suulla, eli sitä, mikä on Jumalan edessä oikein ja vanhurskasta. Papin huulet vartioivat tietoa, ja siksi hänen on oltava sovelias muita opettamaan. Ja vielä viimeinen lainaus tästä. Sananpalvelijan ei ole ainoastaan opetettava oikein Jumalan sanan mukaisesti, vaan myös osoitettava uskollisuutensa Jumalalle ja kirkolle niin, että hän sekä ruokkii lampaat että taistelee susia vastaan, kuten Luther sanoo.
Hänen ei tule siis puolustella tai peitellä väärää opetusta, vaan hänen on vastustettava sitä avoimesti ja varoitettava siitä laumaansa. Vakavia sanoja, joita itse joudun miettimään ja pohtimaan, ja näitä on hyvä jokaisen pohtia. Tässä just tuli se, että ruokkii lampaat ja taistelee susia vastaan. Näin. Olen tässä päättämässä tätä videoa. Voisin oikeastaan tehdä toisenkin tästä samasta teemasta. Tässä kirjassa on niin paljon semmoista hyvää antia. Mainitsen, että mistä tämän saa tilattua, jos haluaa. Katsotaanpas se oli. Eli tämä on tosiaan Concordian julkaisema, ja tätä voi tilata Luther Divarista ja kristillisestä kirjakaupasta. Sähköpostiosoite on lutherdivari@gmail.com. Toivottavasti tästä tuli jotain semmoista inspiraatiota ikivanhasta kirjasta, mutta joka on vahvaa ja ruokkivaa ja ohjaavaa ja sellaista turvallista vankkaa opetusta, ja jonka avulla on sitten hyvä arvioida myös tätä nykyopetusta. Ja tuo kirja oli tosiaan silloin 500 vuotta sitten pappien niin kuin oppikirjana, papin virkaan ja sitten siinä virassa olevien, että sen avulla kerrattiin sitä opetusta, niin siihen se sopisi ihan tänäkin päivänä erittäin hyvin. Kiitos kun katsoit tämän videon, ja palataan asioihin seuraavassa videoissa. Siunausta!